Ja hepeikin taas täällä Espor 3, se on kuullut taas sitten Sims 3 aikaa. Ja me saatiin vieras. Musta tuntuu, että nää alkaa aina näin nää meidän jaksot. Täällä on joku Lopita Aalto leijumas meidän talossa. Heräisit. Meneekö sä kattoo TVtä nyt? Are you kidding me? Joo. Sillä oli haamu kaukosädeessä, menee kattoo TVtä. Nyt se vaihtaa peliin. Nyt se rupes pelaa sporea. Ai niin, tietysti! Meillä on tää Lopita Aalton hautakivi! Tietysti! Me vaihdetaan tämä hautakirjoitus. Tässä ei enää lepää Lopita Aalto. Hän pelaa pleikkariin. Ahaa, katsokaas! Valmistujaispäivä! Suunta kaupungintalon valmistujaisjuhliin hakemaan todistustasi! Milloin se alkaa? Milloin se alkaa, Moona? Sun pitää mennä valmistujaisiisi! Sä et voi vaan nukkua. Valmistu kaupungintaloon, joo. Eli sen voi vaan tehdä tänään, okei. No käydään tsekkaamassa. Käydään tsekkaamassa, mitä Muuna saa diplomiinsa, niin mä veikkaan, että se ei ihan mikään paras oo. Lopita siellä vaan pelaa. Ei tossa nyt tuu mitään. Juttele. Aha, ei pystytäkään, se meni takas sen hautaansa. Meillä on varmaan ikuisuuden ajan ollut tää vestitukossa, siis tulkee edelleen tai avaa tukos. Valmistautuisi osallistuminen pakollista, Muona. Aha, me saatiin tommonen hieno valmistuisasu, kuulkaa. Ei kerty vessassa edes käydä. Meidän on pakko lähteä näköjään sinne. Ihan heti. Ja kaikki muutkin tulee, Espoon ja Aarakin tulee mukaan. Vanhaksi mieheksi on kyllä tehokas jätkä. Ja punainen kravatti, vähän niinku mulla, mä ottaisin myös punaisen kravatin, jos pitää. No niin, nyt lähtee oikein yhdellä samalla vedellä, kuulkaas, matkaan. Moonan valmistujaismatkalle, ai ai. Ai että, Simlandian lippu. Tämä päivä on samalla kuin on itsenäisyyspäivä, kuulkaas, Simlandiassakin samalla tavalla kuin Suomessakin. Itsenäisyyspäivä ja valmistautuminen samana päivänä. Ah. Käsi sydämellä voi kuunnella tätä kansallislaulua. Ai ai ai. Mettekö työ? Sinne mentiin valmistujaisjuhliin. Ai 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 ai. Toivottavasti Moona valmistuu. Se olisi muuten vähän kämystä, jos se ei valmistuisi. Kyllä siellä on, kuulkaa. Ei mun mielestä noita Simlandia lippua aikaisemmin ollut, mutta nyt siellä on ja tässä tuli. Onneksi olkoon, Moona on valmistunut oppilaitoksesta, julkinen yhteislukio. Yleisarvosanalla kiitoksin hyväksytty. Ihan hyvä. Sehän on tarkoittaa siis kiitoksin hyväksytty on. Eikö se mun mielestä se on aika hyvä? Se ei ole laudattunut, mutta se on varmaan se toiseksi paras. Hänen opiskelijatoverinsa ovat todenneet hänen olevan tuleva keskinkertaisuus. Tällä nuorukaisella on edessään valoisa tulevaisuus. Tutkintotodistukset ja palkinnot ovat Simin Moona tavaraluettelossa. Ai ai. Valmistui. No ne. Siihen kuuluu tosi vakava aika, kello on nimittäin jo 3. Ei tarvitse tehdä enää mitään. No mennään sit kotiin. Nyt elämä on avoin ja nyt sulle ei tarvitse enää mitään tehdä, pitäisikö me oikeastaan, kuulkaas, etsiä töitä? Voidaan rekisteröityä yrittäjäksi maalarina. Me pistetään, kuulkaas, Moona opettelemaan tai perustamaan oma yrityksen, että maalaajana. Aina menee jatkamahan veistämistä. Ja sitten menee vielä keksimään pikkasen, koska meillä on se yksi juttu, mikä mä halusin vielä tehdä. No niin, kaupunkitaloilla on muutamia papereita, jotka siis täytyy allekirjoittaa. Hän on jo matkalla hoitamaan asiaa. Voi että, Moona lähtee uudestaan kaupungintalolle nyt niitä yrittäjän papereita kirjoittelemaan, voi. No niin, maalari, oletko valmis taiteilijaan maalin huuruiseen elämään? Olkoot aiheesi ja muusasi, millaisia hyvänsä taiteilijan uralla voit ilmaista itseäsi ja samalla ansaiten antosi. Pelaa korttasi oikein ja käännä elämäsi suuret tragediat inspiroitun lähteeksi, niin koet varmasti yhdeksi kaikki oikein suurimmista taiteilijoista. Uran velvollisuudet, ansaat se rahaa myymällä maalauksiasi. Otetaan. Moona 3 ryhtyy yrittäjäksi. Päätös oli pitkä harkin takana, mutta alright. Espoon on niin nälkä, että se ei pysty enää keksimään. Me saadaan jälleen uusi veistos meidän patsaspuutarhaamme. Sitten tulee tosi hienon näköinen. Kattokaa, ai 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 ai.
Espoor popsi omena ja se voi jatkaa taas keksimistä. Mutta Aada sen sijaan voisi ruveta kokkaamaan illallista. Tää on hyvä, kun Espoon on tämmönen vanhus nyt, niin vanhusellähän yleensä nikkaroidaan, niin tämähän on, tää keksijäpöytä on lähimpänä nyt kyllä sitä, mitä on mahdollista. Sä tuhosit sen. Voi, miksi Aadakaan ei osaa tehdä ruokaa? No niin, eli Espoor on nyt kohentanut taitojaan keksimän tasolla 6. Ja Espoor tarvitsee nykyään enemmän määrin romua keksityön raaka-aineeksi. Onneksi orastava romupula kuitenkin ratkaisuja haoppi räjäyttämään ehjiä kapineita keksintöihin kaivattavaksi romuksi. Pikkumainen palopäällikkö tosiaan on kieltänyt simien tekemät räjäytykset lapsilta ja vaatii, että kaikkien räjäytykset tulee olla turvallisia. Pidä huolta, että varalliset räjähdykset eivät vahingoita muita simejä tai kenenkään omaisuutta. Tää oli just tää, mitä mä halusin. Nyt oli juuri tämä. Eikö nyt Espoor pistää kuule siitä hommat pakettiin ja me lähdetään kuulkaa, tietäkö, niinku vähän kaupungille. Me mennään tänne ja tehdään pikku juttu. Ja me pistetään kuulkaas tämmönen räjäytää, otetaan ne 25 tahollinen pommi siihen. Lähdetään tänne vähän sivummalle ja odotetaan hetki. Ja pistetään se tähän Allahu Akbar ja BUM! Pistetään tästä pari muutakin palasiksi, nämä meidän klassiset penkit. Ja me ollaan kuulkaas hyviä hetkiä näissä vietetty. BUM! Espoor, älä herra jumala mene nyt sinne lähistölle. Ai herran jumala sun kanssasi. Sinne meni vaatteet. Se oli Espooristakin hauskaa. XD! Espoor pistää sieltä kuule. Tää on sun syy, tää on sun syy! Varoitus! Kaupunginhallitus on hyväksynyt julkisen omaisuuden tuhoamista koskevan asetuksen. Jos Espoor jatkaa samaa rataa, hän saa varmasti sakkoja. Romukirjan sopineet ovat sallittuja vain paikallisessa kaatopaikalta Simi omalla kotitontilla. Joo, ei me tehkää sakkoja haluta. Jos me lähdetään vaan ihan suositella kotiin ja päätetään jakso. Se on mielestäni Simsia tätä päivän tässä. Tiedätkö ihmiset meikäläisen kanavaa, jos et ole vielä tiennyt, sä katkaa meikäläisen somessa. Linkki löytyy kuvauksesta ja hei, ei varmaan muuta. Minä olen ihan Espoor 3 vaan ja tällainen, niin ei varmaan muuta. Eli näkemisiin kuuluisiin tästä jatkuu ensi kerralla. Moi moi!